Moikka ja tervetuloa Ei Kissakarvoistaan YouTube-kanavalle jakson numero 56 pariin. Mun nimi on Anu ja kiva kun oot löytänyt tänne kattelee mun käsityökuulumisia. Nyt edellisestä jaksosta onkin vierähtänyt jo reilu pari kuukautta ja nyt päätin, että tässä vapuaikaa, kun on monta vapaapäivää ja ollaan täällä kotosalla, niin pitää yrittää löytää joku rako tälle kuvaamiselle. No, piti kuitenkin tulla tänne vaunuun, että tuolla sisällä on koko ajan jotain porukkaa ja käy jotain kavereita tai muuta vastaavaa, niin ei ole oikein semmoista rauhallista paikkaa muuta, niin tulinpa sitten tänne vaunuun kuvaamaan, että täällä on ihan tarkenne olla, kun ulkona aurinko paistaa. Niin talvellakin on välillä miettinyt, että voisi täällä kuvata, mutta kun ei sen takia viitti lämpöjä lyö päälle, niin on sitten vähän jäänyt se ajatus. Mutta ehkä tälleen näin kesäaikaan niin voisi tätä hyödyntää joskus toisenkin kerran, jos ei muuten meinaa oikein löytyä semmoista sopivaa hetkeä ja paikkaa. Tuossa vieressä menee tuo tie, että siellä nyt jotakin lapsia pyöräilee ja varmaan autojakin saattaa ajella, mutta toivottavasti ne ei nyt hirveästi kuulu ne äänet sitten tähän videolle. Tällä kertaa mulla olisi nyt 3 valmistunutta työtä ja muutama tommonen keskeeräinen tai pohdiskelu, että mitähän tässä seuraavaksi sitten lähtisi jatkamaan. Lähdetäänpä sitten ensimmäisistä valmistuneista liikkeelle. Eli noissa tämmöiset tossut. Sailor Slippers. Varmaan melkeinpä kaikille jo tutut ja moneen kertaan joka puolella näkynyt. Nämä on tehty tuolle meidän esikoiselle, joka näitä silloin kerkesikin kysellä jo moneen kertaan, että milloin hän nämä saa. Ja sitten viimein sain tehtyä. Näissä on se Dropsin Snow-lanka. Ja 02 on tuo musta. Sitten 29 vihreä ja pohjassa sitten tämmönen peike. 47. Ja näihin on mennyt sitten yhteensä 178 grammaa lankaa. Siinä kun punnittiin, niin ihmettelin, että miten tämä toinen tossu painaa enemmän kuin toinen, sillain niin kuitenkin jonkun verran enemmän, että sillain kiinnitti siihen huomiota, niin sitten hokasin, tai itse asiassa mä se hokasin jo aikaisemminkin, mutta että mistä se johtuu, niin tässä pohjassa on toisessa yksi silimukka vähemmän kuin toisessa, ja mä huomasin sen ehkä siinä vaiheessa, kun oltiin täällä aika loppupäässä sitä pohjaa ja ruvettiin vissiin kaventellen tai jotakin, että silmukkaluku ei ihan täsmännyt, niin huomasin, että on koko ajan tehnyt sitä yhtä silmukkaa liian kapeampana, että varmaan täällä alussa en ollut muistanut tehdä sitä lisäystä toiseen, niin mutta en ruvennut purkamaan jotenkin. Tää oli musta niin tylsää neulottavaa tämä ees taas tätä pohjaa, niin sitten ajattelin, että eiköhän sitä siinä vaiheessa, kun niitä rupeaa venyttelemään sitten siihen oikeaan kokkoon, niin saa sitten vähän kompensoitua sitä, että yksi silimukka puuttuu. Nämä on tosiaan sille meidän 14-vuotiaille esikoiselle, kokoa 39 suunnilleen. Ja näitä on käytettykin tosi paljon. Tosin ei lapsen toimesta, vaan minun toimesta, että vaikka hän niitä kovasti itsellensä silloin kyseli, niin kyllä se niitä jonkun verran piti, mutta sitten mä oon nämä varastanut vähän niin kuin omaan käyttöön, koska musta on ollut mukava laittaa aina illalla tai aamulla jalkaan, kun on lattiat tuntunut viileiltä, niin vähän lämmikeksi. Ja niin paljon näitä onkin sitten käytetty, että on saanut tänne jo ensimmäisen reijän aikaiseksi ja sitten huomasin, että täällä toisessakin jo aika lähellä ollaan. Niin, vähän on pettynyt kyllä nyt tähän, että näin huonosti on kestänyt käyttöä. Että mulla yleensäkin sukat kuuluu täältä
päkiästä ennemmin kuin kantapäästä. En tiedä miten mä nyt olen onnistunut sillä hiihtämään, että tuosta varpaan kohdalta on tullut reikä. Tuossa on niinkö, en tiedä onko siinä vähän sitten jotenkin semmoinen löysempi kohta, kun on kavennuksia ja muuta siinä, että on jäänyt jotenkin löysemmäksi silmukka tai mitä ikinä, mutta vähän niin kuin tuntuu, että miten tämmöiset voi nyt sitten paikata, kun pitäisi varmaan paikata sitten jollakin muulla langalla tosta, että vähän silleen kyllä tympäseekö mä jotenkin oletin, että tämmöiset huovutetut olisi sitten niin kestävät, että kun ne on paksut ja tiiviit, niin näköjään sitten ei. Että vähän semmoista motivaatiota syö sitten, kun mä olin ajatellut tehdä itsellekin tämmöiset sekä kotiin että töihin, niin siellä töissäkin mulla kyllä aika säännöllisin väliajoin kuuluu niitä sukkia puhki, että kun tulee niitä päivittäisellä piettyä kuitenkin monta tuntia, niin sitten jos tämmöisetkin sinne tekisi, niin tuntuu, että ne ei sitten kauhean kauan ei enää pysy, jos nämäkin on näin nopeasti jo kulunut puhki, että nämä joskus silloin maaliskuun alussa on valmistunut, että semmoinen vajaa parisen kuukautta on ehkä itsellä ollut käytössä. Vähän tosiaan muutenkin alkaa jo tämmöistä käytön jälkeä näissä olemaan. Ja niin 8 millin puikot oli niin kuin ohjeessa olikin. Sitä mietin sitten niihin seuraaviin, mitä itselle sitten tuun tekemään, että mä niin kuin olen tehnyt aikaisemmin ne yhdet tämmöiset, ne oli niin kuin 41 koolla, niin nehän on pikkusen leviämmät kuin nämä 39. Ja sitten ne on mun mielestä pikkusen niin kuin liian leviät, että en sitten tiedä tekisikö tällä 39 koolla kuitenkin, mulla on semmoinen about 40 niin kuin jalka. Niin. Ja kyllähän sitä kokoa sillä voi säätää siinä vaiheessa, kun niitä sitten pitää venytellä sen pesun jälkeen, mutta sitten tämä leveys nyt kuitenkin on mitä on, että ehkä ne on niin liian leveät sitten, että saisi olla pikkusen kapiammat, mutta silleen vähän hankala, kun mä oon nyt molemmat nämä tossa nyt joutunut sellainen 2 kertaa puovuttaa, että eka on vähän niin kuin varovaisuunkin vuoksi laittanut vähän semmoiselle maltillisemmalle ohjelmalle, ettei kerrasta tule sitten liian pienet, niin ne on silloin monesti ollut, niin kuin, tai se tuntuma olisi ollut parempi silloin, kun niitä ei niin paljon ole huovutettu, että sitten tästä tulee vähän liian tämmöinen koppura niin kuin omaan makuun, mutta tietenkin se varmaan on kestävämpikin sitten mitä tiiviimpi siitä tulee, mutta en sitten hirveän paljon enempää kuitenkaan haluaisi huovuttaa, enkä mä usko, että auttaisiko se lopulta sitten kuitenkaan tähän, että vähän harmi, että ei sitten kuitenkaan kestänyt käyttöä. Että onko kellekään muulle käynyt näin vai onko mä jotenkin niin kummallinen väkiä varvas hiihtäjä, että mä saan aina kaikki sukat puhki. Mulla on töissäkin semmoset, nyt ollut semmoset, joku valmis tossut, niin se on semmonen pohjapinta semmonen, jonka mä kans oletin, että se kestää, mutta mä niihinkin saanut jo reijän aikaa, että muuten on kyllä tykännyt näistä, että en tiedä sitten, että jos laittaisi jotakin niitä liukuesteainetta, mitä se on tuonne pohjaan, niin tulisiko niillä vähemmän sitten luisteltua tai jotakin, että ei sitten pääsisi tollain kulumaan. No, seuraavana sitten valmistui tämä paita. Eli tämä on Sari Nordlundin Poetic Pullover. Tämmönen versio tästä sarjasta, missä tulee tästä Poet-perheestä, missä on tämmönen pudotettu olkapää. Eli ensin tehdään tätä takakappaletta ja siitä sitten poimitaan silmukat ja lähdetään tekemään tänne eteenpäin ja lopuksi yhdistetään tuolta kainalon alta. Ja
Tässä on lankana mulla Dropsin Flora 31, eli hiekka, ja sitten Dropsin Kid Silk numero 20, vaalea peike. Mulla oli tässä 4 millin puikot, ohjeessa on 3,5. Mähän aloitin niillä 3,5, mutta totesin sitten, kun olin tehnyt just ton alkuselkäkappaleen, että näyttää kyllä pieneltä, että ei kannata sillä jatkaa, niin aloitin sitten uudestaan 4 millin puikoilla. Resoreissa muistaakseni on sitten 3 niin kuin ohjeessakin. Ja tähän on mennyt yhteensä 398 grammaa lankaa. Mä en näköjään ottanutkaan niitä nöttösiä. Molemmista piti korkata ne 6 kerät. Mulla oli 6 kerraa molempia. Niin toista jäi sitten 3 grammaa jäi Kid Silkkiä ja sitten 33 grammaa jäi Floraa. En tiedä sitten, että onko ne ollut vähän alipainoisia nuo kerät tai jotakin, kun mä punnitsin tai niin kuin laskin, että paljonko olisi pitänyt kumpaakin mennä. Että olisi jäänyt ton verran, niin tänne olisi mennyt painaa silloin vähän enemmän tämä pusero, mutta ihan sama. Niin. Ja tässä oli koko 3, ja mitä mä mittasin sitä tiheyttä sitten huvikseen, niin näytti olevan aika samoissa ohjeen kanssa niin kuin tässä silmukka-tiheydessä. Kerrostiheys oli sitten pikkusen tiiviimpää, eli mulla on varmaan vähän enemmän näitä mallikertojakin. Enkä mä nyt varsinaisesti muistaakseni sitä ohjetta silloin kattonutkaan ton pituuden kanssa, vaan tein vaan sen pituuden, kun itsestä tuntui. Tää kaksinkertainen kaulus on tosi kiva. Ja tää on riittävän semmonen, tulee niinku tarpeeksi tänne ylös. Mä monesti käytän ihan vaan tommosia urheilurintsikoita niinku koko ajan päällä päivät pitkät, niin sitten niissä on monesti niinku ne olkaimet tulee tosi tänne ylös, niin sitten joissakin vaatteissa ärsyttää, kun ne sitten paistaa sieltä. Niin tässä ei ainakaan sitä ongelmaa. Tästä tuli kyllä tosi kiva. Mä oon käyttänyt tätä nyt muutamia kertoja jo. Tää on tykännyt kyllä tosi paljon. Ja jotenkin mukava, että viimein on jotenkin alkanut onnistua nämä itselle tehtävät neulepaidatkin, että mulla on jonkun verran, tai en ole hirveästi tehnyt paitoja, mutta ne mitä olen aikaisemmin tehnyt, niin tuntuu, että niissä oli aina joku ongelma. Että nyt on tämä tosi kiva, ja sitten tosiaan päällä mulla on tämä mairemekko, mitä viimeksi esittelin, niin tämä on ollut kans käytössä paljon ja on tykännyt tosi paljon. Niin kiva, että onnistuukin joskus nämä paitaprojektit, että kuitenkin kun on vähän isompia töitä, niin ettei aina menisi vaan sitten tuonne kaappiin häpiää, kun on käyttänyt paljon aikaa, ja kivahan se on saada sitten uutta sisältöä tuonne vaatekaappiinkin. Mutta joo, tämän mä aloittelin joskus viime olikohan lokakuussa. Ja tässä nyt ei mitään semmoista ihmeempää niin kommellusta tai muuta tenkkapoota tuohon matkan varrelle tullut, mitkä yleensä aiheuttaa sitä jumitusta. Että ehkä enemmän vaan se, että kun tämä oli tämmöinen kauttaaltaan kuitenkin tätä pitsiä, niin vaatii vähän semmoista erilaista keskittymistä, vaikka sitten sillä suht helposti kyllä oppii sitten ton ulkoakin ton pitsin, mutta joo, mä aika siinä alkuvaiheessa tein tähän tämän kauluksen, kun musta tuntuu, että sillä aina saa semmoista erilaista ryhtiä siihen neuleeseen, niin vähän näkee paremmin, miten se laskeutuu. Sitten toiseen hihaan tein siitä purkulangasta, mikä Purinko oli aloittanut ekasen pienemmillä puikoilla, mutta en jaksanut ruveta kasteleen tai mitään käsittelemään sitä, mutta mun mielestä se ihan hyvin kyllä sitten tasoittu. Että en kyllä erota, että kumpikohan näistä etes on se mikä on tehty sillä purkulangalla tuo alku. Vähän jännitti jo silloin, kun tämä ei ollut vielä valmiskaan, ja vielä kun mallailin tätä päälle, niin tämä kyllä jonkun verran pistelee. Varmaan tämä Kid Silkki tässä.
Mutta ei oikeastaan nyt enää häiritte. Kyllä silloin, kun ekaan kerran pistin tämän päälle, niin vähän niin koko ajan tiedosti sen, että joku vähän niin kutittaa tai pistää, mutta ei niin liikaa, että varsinkin kun tämä kauluskin tulee niin ylös, niin ei haittaa. Haittaa vaikka vähän niin kutittaa, mutta ei sitten liikaa. Ja mitäs muuta? Joo, tein näihin kaikkiin resoreihin tämän italialaisen päättelyn ja tästä helmastakin tuli ihan tämmönen sopiva joustava, mutta kuitenkin napakka, että ei liian tiukka, niin kuin esimerkiksi jommasta kummasta näistä hihoista taisi tulla. Tai itse asiassa molemmista tuli aika tämmöiset tiukat, mutta toista tuli vielä tiukempi, mutta ei se tässä hihassa haittaa, että sillä on vähän jännä sinne helmaa, että se ei sitten jää kirraamaan, mutta sitä tuli kyllä ihan hyvä. Ja sitten olen tehnyt kaikki muut paitsi tämän kauluksen sillä, että olen neulonut tämän niin, että nurjapuoli on ollut tai kääntänyt sen sillä lailla, että lopputuloksessa tämä nurjapuoli tulee tänne päälle, koska mulla tästä yksi oikein yksi nurin joustimesta tulee, niin jotenkin ei se nyt hirveän paljon siistimpää kyllä toisinkaan päin ole, mutta jos olisi sillä, että tämä oikea puoli olisi päällä päin, niin se jotenkin leviää tuo oikea silmukka rumemmin kuin sitten se nurja silmukka. Tässä nyt ei varmaan hirveänä erota, mutta kuitenkin niin teen sen semmoisen käännöksen siinä niin vähän niin kuin lyhennetyssä kerroksessa. Niin. Ja sitten neulon sen sillä vähän niin kuin väärinpäin. Tuossa kauluksessa en vielä sitä muistanut, kun sen olin tehnyt niin paljon aikaisemmin, mutta sitten mä en ruvennut purkamaan kuitenkaan, kun oli ommellut sen tänne kiinni ja kaikkeen. Niin, olkoon se näin, mutta ihan monesti tykkään kyllä enemmän siitä kierrätystä oikeasta. Mutta sitten tässäkin ohjeessa oli ihan tämä perus yksi nuri, niin päätin sitten kuitenkin tehdä tällä. Niin. Ihan kiva. Tykkään tosi paljon kyllä tästä ja musta tää on niin ihana tää pitsi ja jotenkin olen tyytyväinen, että sain tehtyä tämmöisen vähän jossain vaiheessa. Ajattelin, että kun on ollut vähän epäonnea näissä isommissa projekteissa, että jääkö se tonne johonkin unholaan, mutta ihan kohtuullisessa ajassa kuitenkin sain tehtyä, eikä tavallaan jäänyt minkään semmoisen ongelman tai muun takia sinne telakalle. Niin nyt tuossa keväällä päätin, että olisi kiva saada tämänkin valmiiksi viimein ja käyttöönkin nyt ennen kuin tulee kesää ja ehkä on jo liian lämpimät kelit tälle. Niin oikein onnistunut. No sitten kolmantena valmistuneena olisi täällä tämmöiset sukat. Helpompi ehkä näyttää vain yhtä. Eli tämmöiset Petty Harbor sukat. Näissä on lankana Robsin Nord, joka on niinkin vanhaa kuin vuodelta 2017, vaikka edelleenkin näytti kyllä tätä väriä olevan tuolla saatavilla. Eli tämä on 09 sävy tai väri. 77 grammaa on mennyt sukkiin ja 2,5 millin puikoilla. Tässä oli mulla 64 silmukkaa. Siinä ohjeessa oli muutama eri koko. En nyt muista monesko koko tai mikä niistä koista se oli. Nämä on noin kokoa 40, eli itselle on nämä tehnyt. Halusin näistä itselle tehdä, kun tämä lanka on tosiaan semmoisesta jostakin vaihdosta, mikä silloin 2017 vuonna järjestettiin. Ja nämä oli tuolta Villapaitapeli Elinalta olen saanut nämä langat, niin halusin itselle sitten tehdä muistoksi näistä jotkut sukat. Ja kun on näin tumma tämä lanka, niin en vähän mieti, että minkä mallin näihin niin valitte, että jotenkin en halunnut tehdä pelkästään sileitä, mutta sitten taas, että jos olisi ottanut jonkun kuvion, niin sekään ei välttämättä olisi näkynyt, että nytkään ehkä tässä
valaistuksessa nyt näkyy jonkun verran tuo kuviointi, mutta sitten kun on tämmöinen vähän pörheä tää lanka ja tämmöinen tumma ja vielä tommonen niinku, missä on vähän eri sävyjä, niin kyllä sitten terottaa, että siinä joku kuviointi on, mutta ei niin helposti, että nämä onkin ollut vähän tämmöiset murheenkryyni sukat tässä toisessa. Huomaan, että on niin pari kertaa tullut tehtyä yksi ylimääräinen niin pelkkä sileä kerros. Eli näissä on silleen semmoista pintaneuletta, että joka toinen kerros on oikea ja joka toinen on sitten yksi oikea yksi nurin tai 3 oikea yksi nurin. Tätä on ilmainen ohje, niin voi tolleen kertoa. Niin sitten huomannut jossain vaiheessa, että hetkonen näyttää vähän oudolta tuossa, että onkohan tullut yksi siljakerros liikaa, mutta sitten mä huomasin sen vasta, kun olin tehnyt jo kantapää ja muuta, niin no ihan sama, ei se näy sieltä mihinkään. Ja tosiaan sitten kun itselle tuli, niin en nyt jaksanut olla niin tarkka, vaikka yleensä onkin aika tarkka, niin nyt ajattelin sitten vähän, että no ei se sieltä näy minnekään. Ja joo, ekan sukan teinkin sitten vahingossa vähän liian pitkäksi, että piti sitten purkaa hokasi, että tuli vähän liian iso, niin purin sitten. Ja siinäkin sillä suurin piirtein laskeskeli, että montakohan kerrosta tuossa nyt tuossa toisessa sukassa oli ennen niitä kavennuksia. Mutta ihan suht samankokoisilta ne vaikuttaa ja painokin aika lailla saman verran, että eiköhän ne suunnilleen ole samankokoiset, mutta jotenkin sitten kun oli muutenkin jo vähän tommosia pikkuvirheitä tullut, niin ei jaksanut olla niin tarkka, että ei se nyt yksi kerros sinne tänne on niin vaarallista, vaikka onkin vähän eri kokoiset. Mutta joo, itselle tosiaan nämä on tehnyt ja ehkä en nyt tiedä sitten, mä enkä ajattelin, että nämä nyt olisi voinut tulla tämmöiseksi kotisukiksi, että aina illalla ja aamulla käyttää lämmikkeenä, mutta mä vähän nyt sitten huolestuttaa, kun nuo tossutkin koki tommosen kohtalon aika nopealla aikataululla, että minkälaiset kumisaappaat mun pitää hankkia sinne sisälle, että mä en niitä saa rikki saman tien. Vähän jännittää, että miten nämä kestää käytössä, että ei ole koska aikaisemmin tästä nuudista tullut tehtyä yhtään mitään. Mutta tässä oli aika paljon sitä vahviketta. Ei nyt tietenkään tullut sitäkään vyötettä sitten mukaan tähän, mutta niin siinä mielessä voisi ajatella, että jospa ne sitten kestäisi käytössäkin. Kerrohan, jos sulla on omia käyttökokemuksia, niin että onko kestänyt vai ei, niin tietää sitten vähän, että pitääkö näitä käyttää vaan jossakin unisukkina vai uskaltaako ihan kunnon käyttöön ottaa. Joo, siinäpä oli sitten nuo valmistuneet. Nuo sukat sainkin justiinsa tuossa, oliko se nyt perjantaina vai miten tässä valmiiksi, että ne on mulla ollutkin siellä töissä aina taukoneulena ja nuo oli yhdet niistä, mitkä aloitin silloin vuoden viimeisenä päivänä, niin silloin aloittanut ja nyt tässä kevään aikana on niitä sitten töissä aina tauolla tehnyt. Aika hitaasti ne siinä on edennyt, mutta sitten yhtenä päivänä oli vähän koulutusta, niin sain sitten varren tehtyä siinä päiväaikana, että huomaa, että kyllähän ne etenee, jos niitä tekee, mutta jos tekee aina pari kertaa päivässä muutama kerroksen, niin sitten vähän saattaa vierähtää. Nyt pitää sitten sinne töihin keksiä joku uusi projekti, minkä otan tämän. En ole näitä tässä edistänyt yhtään sitten viime videon tai viime kerran, kun olen näitä esitellyt, mutta näytänpä ne nyt tässä ihan muistin virkistykseksi, että täällä on tosiaan olisi kesken nämä yhdet tämmöiset tossut. Näitä on mä oon jo aloittanut viime vuoden puolella, enkä ole nyt koskenutkaan sen jälkeen, että näitä periaatteessa voisi tehdä. Siinä ne ehkä ne tylsät nämä pohjakerrokset etenisikin sitten ihan jouhevasti. Se ompeluhan nyt ei sitä lempihommaa ole, mutta kyllä nekin sitten aika nopeasti
saa ommeltua kovaa, ryhtyy siihen puuhaan, niin näitä periaatteessa voisi jatkaa ja saisi tehtyä nuo valmiiksi. Ja toinen on sitten nämä tämmöiset ihan Dropsin Fabelista tämmöiset raitasukat, niin tämä olisi sitten toinen vaihtoehto, minkä voisi ottaa sinne työpaikan taukoneuleeksi. Niin saisi näitäkin sitten pois työn alta, kun tuntuu, että ei voi oikein aloittaa mitään uuttakaan ennen kuin olisi saanut näitä entisiä vähän vähemmäksi. Sitten yksi projekti, mitä on myös tässä kevään aikana edistänyt, niin on tämä Champagne Cardigan Petit Knitin ohje. Viimeksi kun näytin tätä viime jaksossa, niin oli vaan semmonen lepare täällä näin, että sen jälkeen on eroteltu nämä hihat ja tuolla on niinkö ollut yksi langanvaihto kohta, eli sillä on tehty tähän asti ja sitten tuntuu, että voiko tämä olla mukaan sitten, kun mulla on täällä loppunut taas lanka, että sitten on tehnyt niinkö yhden kerran verran tähän tätä vartalo-osioon. Ja sitten nyt sain justiinsa tämän toisen hihan tästä valmiiksi. Tässä on tuo Novita 7 veljestä Naturen lanka 058 sävyssä. Vintedistä tätä olen ostanut. Tämä on tätä 6 kerää ja vähän mietityttääkin, että mitenhän se tulee riittääkö. Musta tuntuu, että tähän hihankin meni niin 1 kerää. Melkein jäi sitä jonkun verran. Ja jos tähän on mennyt jo 2, eli mulla olisi niin 3 kerää. Voiko se olla niin? Kun mä ensin laskin, että mulla olisi enää 2 kerää jäljellä, mutta en tarkistanut kyllä. Että jos toiseen hihaan menisi se 1 kerää ja sitten jos vielä 2, niin sitten olisi ehkä ihan ok. Mä ajattelin, että voiko olla niin mahdollista, että tässä on tullut eka langanvaihto. Että jos niitä olisi vielä 3. Kun ei yhtään tiedä, kun tähän tulee semmonen onteloneule nappilista, että kuinka paljon siihen menee sitä lankaa. En ole ikinä ennen semmoista tehnyt. Tässä on ravenrusta katsoa, että olisiko joku merkannut sinne projekteihin, että paljonko siihen nappilistaan menee sitä lankaa, niin osaisi sitten vähän varata, että kun sitä ei voi tehdä ennen kuin tämä koko helma on valmis, niin se on vähän sitten kurja, jos jälkeenpäin huomaa, että lanka loppuukin kesken. Ja toisaalta sitten, jos on vähän niin kuin niukin naukin riittävästi sitä lankaa, niin sitten on pakko niin kuin, pelata varman päälle sen kanssa, että siihen jää. Ja sitten haluaa kuitenkin sitä pittuuttakin tähän takkiin. Niin. Jos oot tehnyt tämän ja oot merkannut tai on edes jonkunlainen käsitys siitä, että kuinka paljon lankaa niin kuin suhteessa tähän muun takkiin on mennyt siihen nappilistaan. Tai ylipäätään, jos on jotakin vinkkiä antaa, niin mielellään otan kyllä vastaan. Tässä on mulla 4,5 millin puikot, niin kuin ohjeissakin. Ja nämä resoritkin tehtiin sillä 4,5 millin puikolla, niin mä vähän mietin, että tuleeko liian niin kuin tuommoista isoa tavallaan tuosta resorista. Mutta en tiedä, onko se toisaalta vähän niin kuin tarkoituskin olla semmoinen, niin kuin, että se erottuu siitä. Niin tein nyt sitten kuitenkin ohjeen mukaisesti. Ja tästä mulla on muistaakseni koko M tai vastaava. Ja joo, mulla on täällä kiinnikin vielä nämä Addin puikot, millä eka tein tätä. Niin jotenkin tuntuu, kun tää lanka on tämmöstä, en mä nyt tiedä, ei tämä nyt hirveän nahkeeta on, mutta jotenkin ehkä mä syytän näitä puikkoja, että näillä on jotenkin tosi semmoista nihkiä niin kuin tehdä. Sillä niin, että pitää niin kuin, on tietenkin vähän tiukka käsialakin, että pitää niin kuin vähän tällä runnoa näitä silmukoita, mutta jotenkin se ei sillä niin kuin solju sillä
jouhevasti, niin sitten menin hermot ja tilasin sitten Chayakuun pyörön, niin sillä tein tämän hihan, niin helpottui huomattavasti sitten se neulominen ja oli mukavampaa neuloa, niin pääsee sitten niillä jatkamaan. Taas, että en ole varma nyt oikein, että tekisikö tähän tämän toisen hihan nyt kuitenkin tässä välissä, kun on vielä tuoreessa muistissa suunnilleen, että miten on tämän tehnyt. Tietenkin kyllähän tästä nyt näkee nuo kavennukset. Mä suunnilleen ehkä ohjetta noudatin, mutta jossain kohtaa huomasin, että oli tullut vähän enemmän kerroksia väliin kuin olisi pitänyt, mutta ei se nyt niin kerroksen päälle ole. Vähän pitemmät tein näistä hihoista kyllä, kun siinä ohjeessa, että jatkoin pikkusen pitemmäksi näiden kavennusten jälkeen sitten hihoja, kun siinä oli vaan sanottu joku senttimetrimäärä, minkä jälkeen aloitettaisiin tuo resori, niin pikkusen pitemmälle jatkoin. Nyt ajattelin, että tekisi jonkun välikastelun tälle, kun tämä on pikkusen vähän tönkkö ja sitten tässä hihassakin erottuu niin hyvin tuossa tuo, kun on luupaamalla tehnyt, niin tuo tuommoinen taitos, missä se on aina vaihtunut se puoli, niin näkisi vähän, että miten tämä sitten laskeutuu. En nyt usko, että tämä mitenkään hirveästi lörpähtää nyt siinä, mutta niin vähän kuitenkin rentoutuisi, niin sitten näkisi vähän tätä helmaakin ja muuta, että minkä pituiseksi sitä sitten. Pitäisi katsoa sitä ohjeestakin, että onko siinä joku pituus annettu ja miltä se vaikuttaa, että tuleeko tämä lanka riittämään. No sitten voisin vielä vilauttaa tätä mun vaakatakkia. En ole kyllä juurikaan tälle tehnyt yhtään mitään sitten edellisen kerran jälkeen, mutta näytänpä nyt kuitenkin. Eli tässä vielä jonkun verran saisi tuonne helmaan tulla pituutta ja hihat on vielä kesken. Toista hihaa on tässä aloittanut. Tässähän on kans Dropsin Flora värissä 05 ja sitten Kid Silkki värissä 22, eli siitä mun No Frills Cardiganista jääneitä lankoja, niin niistä saa tehtyä vielä toisenkin takin. Hihaa on nyt tosiaan aloittanut sen verran, että tuossa on yksi raita tehty tällä Kid Silkillä ja yksi raita sitten tällä Floralla. Tässä on nämä Knitpron puupuikot ja jotenkin mua ärsyttää, kun nämä on tämmöiset käppyrät, että menee hermo jotenkin tähän luuppaamiseen näiden kanssa, että on sitten miettinyt, että jos vaihtaisi Chayakuuhun, että jospa se ei niin näkyisi, tai käsiala ei muuttu sitten liikaa sen takia. Jotenkin tuntuu, että ei näillä kyllä niin kuin jaksa värkätä, ja sitten kun tuntuu, että niitä lankojakin pyörii täällä, kun sitten tästä helmasta on loppunut se Kid Silkki, mutta olen joutunut siihen sitten korkkaamaan tämän Floran, niin sitten täällä yksi tämmöinen kerää pyörii jossakin mukana, että pitäisi se saada jotenkin tänne niin kiinnitetty, että ei olisi vielä sekin tuossa pyörimässä, että sen takia en niin tästäkään tee kuin yhtä hihaa, vaan kerrallaan, vaikka joskus on tehnyt silläkin, että kahta kerrallaan, mutta nyt kun on muutenkin näitä lankoja tässä näin monta ja aina tämän Kid Silkin kanssa vähän semmoista, että tuntuu, että se aina tarttuu, menee itsestään jollekin sykkyrälle, niin ei tarvitse kyllä yhtään enempää tämmöisiä mahdollisuuksia näiden lankojen solmuun menemiselle. Vähän niin kuin mietityttää, että mitenköhän saan kurottua tältä hirveät reijät umpeen, että yritin tehdä nää sillä, mennään tää mohairaa tänne nokkaan. Petite Knitin sivulla on semmoinen ohje, että miten poimitaan tästä hihasta nämä silmukat, ettei edes reikää, niin ei nyt kyllä ihan toiminut samanlainen tässä. Mutta tässä olikin niin kuin viimeinen kerros tehty tällä mohairilla ennen kuin nuo hihat on eroteltu, niin varmaan vähän tuo tämmöisen omaan lisämausteen.
Jotenkin tuntuu aina nuo hihojen tai nuo silmukoiden poimimiset tuosta hihaa seuvulta, että siihen aina jää vähän semmoisia rumia reikiä, vaikka miten yrittää siististi saada poimittua. Niin, yksi ilta tämän tuolta sitten kaivelin ja otin tuon hihan tuosta työalle, mutta sitten tosiaan meni vähän tämmöiseksi säätämiseksi, niin sitten otin ton champagne cardiganin, että sekin oli jäänyt vähän vaiheeseen sen takia, kun mä olin jäänyt hihan pittuutta siinä miettivään, niin se oli jäänyt sitten sinne oottelee, että muutenkin tuntuu, että iltasi on vähän vähissä se neuleaika, niin sitten ärsyttää, jos on joku tommonen tenkkapoo siinä, että eikä pääse eteneen. Niin nyt pitäisi äkkiä tuosta vaan vaikka ne hihasilmukat poimia puikolle, niin pääsee sitten jatkamaan aina siitä. Ei tarvitse aina taas arpoa, että mihinkä sitä jäikää ja mitähän sitä nyt seuraavaksi sitten pitäisikään tehdä. Mutta tää olisi kyllä toisaalta kiva kanssa saada tässä valmiiksi, että tätä kevättä tai kesää kohti tämmönen mukava kevyt takki. Tätäkin oli kiva tehdäkin. Tää oikeastaan jäi vaan siksi silloin tauolle, kun mä kastelin tämän välissä ja irrotin puikot. Ja sitten oli tosiaan tarkoituskin nämä hihat tästä jatkaa näitä, mutta sitten otinkin ton Poetic pulloverin, jatkoin sitä aina kotosalla ja muuta, niin sitten aina kun ei ole 2 kättä, niin aina vaan sitten pystyy yhtä työtä kerralla tekemään. Nyt sitten oli nämä kidsilkit tuossa huhtikuussa tarjouksessa, niin tilasin sieltä sitten vähän lisää niitä, että tilasin yhtä väriä sitten, kun mulla on tarkoitus tehdä se neuletakki, niin siihen jo vähän niin kuin valmiiksi. Siihen en tilannut vielä niitä toisia lankoja, että pelkästään vaan on mohairit. Ja sitten ajattelin, että jos tekisi sen Petit-Teknitin, oliko se nyt Cumulus Blaus sillä pyöreällä pääntiellä, niin semmoista tässä ajattelin ja siihen tilasin kans langat. Ja sitten tuntuu, että kun nämä omat vaatteet on kaikki vähän tämmöisiä ei niin värikkäitä, niin mietin siinä, että no en mä taas halua jotakin peikeä tai harmaata tai jotain tämmöistä, niin mikähän se oli? Olisiko se ollut vaalea persikka? Niin. Sitä pohdiskelin pitkään, että no onkohan se liian räväkkä mulle, mutta sitten tilasin ne ja sitten seuraavana päivänä, kun vielä menin uudestaan katsomaan sitä, että no olikohan tuo hyvä ajatus, niin sitten edelleen tuli vaan vielä enemmän semmoinen, että joo, ihan hyvä väri. Tietenkin näkee sitten vasta kun ne tulee, ei kerennyt vielä tulla postissa, niin näkee sitten, että minkä värisiä ne ihan liveenä on. Mutta ihan mukava saada vähän jonkunlaista väriäkin tähän vaatekaappiin. Tee aina vaan tämmöisiä maanläheisiä sävyjä. Mutta tämmöisiä neulekuulumisia tällä kertaa. Kiva kun katoit. Toivottavasti tykkäsit. Jätä ihmeessä kommenttia, niin on aina mukava lukia, että tietää, että siellä joku on katsomassakin näitä videoita ja paina peukkua ja tilaa kanavaa. Niin mä tiedän, että kannattaa tehdä vielä seuraaviakin jaksoja. En osaa tosiaan sanoa, aina riippuu, että mitä milloinkin ehtii saada valmiiksi, että milloin tulee seuraavan kerran asiaa, mutta tällainen omaan tahtiin ja rauhakseltaan, niin katsellaan sitten varmaan 2 kuukauden päästä sitten taas seuraavan kerran, että mitä mulle kuuluu käsityön rintamalla. Eipä tässä sitten sen kummempia, niin palataan ensi kerralla. Moikka!